Kappeli nousi keskelle Esplanadia, keskelle Helsinkiä. Se oli kaiken keskipiste, kun kaupunki vasta nousi kehdostaan. Se oli paikka, jossa käytiin ja paikka, jossa kohdattiin, keskellä kaupunkia ja sen asukkaiden elämää. Ja sellaisena se on pysynyt. Kappeli näki suomalaisen taiteen synnyn. Jälkeä siitä on vieläkin seinillämme. Se näki, kuinka taiteilijat vaihtuivat hiljaa turisteihin ja meihin, ihan tavallisiin kaupunkilaisiin. Se on ollut keskellä iloja ja keskellä suruja, keskellä yötä ja keskellä päivää. Keskellä sitä, kun keräännytään yhteen ja keskellä sitä, kun istutaan yksin. Keskellä sitä, kun syödään hyvin ja sitä, kun sovitaan, että otetaan vielä yhden. Keskellä sitä, kun ei puhuta mitään. Ja keskellä sitä, kun kysytään kylään. Keskellä sitä, kun ensi kertaa kohdataan. Ja keskellä sitä, kun heitetään hyvästi. Vaikka löydämmekin nyt itsemme keskeltä tyhjyyttä, on tälle kaikelle perustellut syyt. Toivottavasti kuitenkin näemme pian ja voimme olla taas yhdessä. Turvallista vapaa.